Sakari toiseen vaiheeseen. 10 päivää, 14 tuntia, 23 minuuttia, 18 sekuntia. Miten sä ajattelit käyttää tän ajan? Hakata Tinderiä, ottaa aurinko. Ajatteliko sä, että se riittää? Kyllä. Sillä mennään sisään. Helposti. Oot sä koittanut hiihtämistä? Osaat sä hiihtää? Takaa mä osaan hiihtää. Kuka nyt ei saa hiihtää? Ei muista mihinkään, varsinkin jos ei niitä ole ensinkään. Kuka vei pois tuosta porkat, voisi ja sorkat. Suksi ei muista mihinkään, varsinkin jos ei niitä ole ensinkään. Kuka vei pois tuosta porkat. Sakari, stoppa hei. Ei toi, se hiihto-osuus ei mennyt ihan tolleen. Kalle, No? siinä on rullasukset. Joo. Kello on 9. Tää menee 9 kiinni ja toista kertaa ei tarvii minkäänlaista rullatuksia. Ei mennyt ihan nappiin. Nähdään liikunnalla.